Digipäki, minä olen Harri Paloheimo. Ja me teemme tavarakippakyytipalvelua, tuolla taustalla näkyy. Tavarakippakyyti tarkoittaa sitä, että joku vie oman matkansa varrella tavaraa jollekin muulle. Tällä tavalla säästää aikaa, rahaa ja ympäristöä. Kaikki hyötyy. Nyt jos mietitään tätä, mihin voisi soveltaa, minkälaisia ongelmia on, niin pari vuotta sitten joudutiin Magnusordin luomutilan kanssa esimerkiksi, miten minä saisin päästä raakamaan tai muuta tilalta, kun ei ole autoa, ei ole kenelläkään ihmistä eikä itsellä, ei ole meidän kertaa. Ja juteltiin toissapäivänä farmarimarketin kanssa, koska taas heille tämmöinen välityskanava on hyvä. Eikä kuka taas yksityinen kuluttaja voisi viedä sieltä maatilta jollekin toiselle tavaraa. Tai tori.fi haluaa nostaa tavaraa, ihan sama juttu. Mutta miten tämä käytännössä toimii? Seuraavaksi. Jos saadaan farmarimarketin ja luomotila, niin pistää tilauksen tai lähetyksen liikkeelle. Meidän palvelu etsii sille sopivan kuljettajalle se reitti sopii, jolle se ajankohta sopii kaikkien parhaiten. Sitten kuljettaja hyväksyy sen kuljetuksen. Siellä näkyy, kuljetus tapahtuu. Minä otan sen vastaan, on se sitten mitä tahansa luomu- tai muuta ruokatuotetta tai sitten pyörärenkaita tori.fiistä. Kuittaan palvelu, että hyvin tuli perille ja maksan palvelun kautta sille auton kuljettajalle tai pyörän kuljettajalle siitä tehdystä kuljetuksesta. Ja meidän palvelu ottaa pienen siivun siitä maksusta. Seuraavaksi. Mutta miksi me lähdettiin tätä tekemään? 10 vuotta sitten oltiin hämmentyneitä. Nyt keväällä julkaistiin vihdoin kirja, tämmöinen Suomi-Ryn jälkeen, eli meillä on oikeasti iso ongelma kulman takana. Tätä on nyt monta vuotta pohdittu. Tämän kirjan arvo on siinä, että se tuo tämän keskustelun yhteiskunnalliseen keskusteluun. Eli miljardi polttomoottoriajoneuvoa maailmassa öljyhuippuun ikään kuin kotsilainen käsillä, ainakin kansainvälisen energiajärjestelmän mukaan. Ja Suomessa on 1 miljoona ihmistä ilman henkilöautoa, pääkaupunkiseudulla 350 000, me siis yksi niistä. Nyt me tarvittaisiin yksi tämmöinen vaihtoehto muiden kimppakyyteen ja joukkoliikenteen lisäksi, että ei tarvitse välttämättä omistaa omaa henkilöautoa. Seuraava kysymys. Ja voin sanoa, että se on myös äärimmäisen motivoivaa joka päivä päästä tekemään jotain, joka tekee lapsille maailmasta pikkasen paremman paikan, jotain konkreettista, jotain mahtavaa vaihtoehtoa, jos näin voi sanoa. Seuraava. Tässä näkyy osa tiivistä, tuolla on vähän lisää. Ja mä voisin sanoa, että on niin kompetentti tiimi, että täällä voisi tehdä aivan mitä vaan. Tuutte näkemään vieraat meidän kontilla, mitä ihmettä on saanut siellä aikaan. Ja Tatu tuolla toissapäivänä sanoi, että sopisiko ensi viikolla pitää pikkasen vapaata, kun hän on tehnyt 13 päivää töitä putkeen. Ja en ole edes pyytänyt tätä, että ihan käsittämätön spiritti nyt on päällä. Seuraava kierros. Mitä Flowssa tapahtuu? Meillä on tämmönen hauska peli. Tuommoinen laatikko löytyy kaverittensa kanssa ympäri Flowta siroteltuna. Siinä on ohjeet, siinä on kartta. Kun tämmöisen laatikon vie kartan asuttamaan paikkaan, osallistuu arvontaan. Ei ole käsiteltyä noppia. Ja siellä voi ottaa mitä tahansa juomalipuista kangaskasseja, mahtavia palkintoja. Ja nyt ei kannata kantaa niitä kaikkia laatikoita viinahimossaan sinne meidän kontille, kun se on niin yksi laatikko verran pää. Enkä usko, että voitte rekisteröidä kaikkia sukulaisiakaan, joten ei kannata kohtaa ensimmäinen. Ja seuraava kuva. Jos käy niin, että humalatilataan ihmiset ei enää löydä sen kartan pohjalta sinne kontille, meillä on varavaihtoehtona, että meillä on kuvan kaunis ulkufessa ja tässä vielä tänne. Hän jakaa tämmöisiä ulkon siellä, sinkku kai, mihin katsotaan edelleen tänne. Jakaa tämmöisiä ihkoja instant-tatuointeja ja auttaa henkilökohtaisesti lukemaan sitä karttaa, että missä me ollaan. Ja sitten vielä kuva. Kun tämmöinen näyttäytyy edessä, niin olette saavuttaneet semmoisen kuution, jonka yksi kylki näyttää tältä graffitilta. Ja se on meidän Digibox-säilytysjärjestelmä älykäs, pieni tiiseri, en kerro ihan kaikkea mitä se tekee, mutta se helpottaa tavarakimppakyytien tekemistä. Mutta tulkaa juttelemaan sinne meidän kontille standille, kerrotaan mielellään lisää ja siellä saa rekisteröityä digibox.com. Digibox kiittää. Kiitos.